Hei, pst! Mulla on sulle hyvä juttu. Jos syöt lihaa, niin sun kannattaa tilata kaikki sun lihat laidun Herefordin tilalta. PK-seudulla toimitus tulee kuutena päivänä viikossa suoraan kotiovelle ja PK-seudun ulkopuolella yhtenä tai kahtena päivänä viikossa riippuen paikkakunnasta. Ja kun syötät sun postinumeron tilauksen yhteydessä, niin saat tietää toimitusajankohdat sekä toimitustapa vaihtoehdot. Laidun Herefordin kaikki tuotteet tehdään niiden omilla tiloilla. Ja hei, kun sä ostat suoraan tuottajalta, niin senttiäkään ei mene ahneille välikäsille. Säästöä sulle, voittoa tekijöille. Käy tsekkaamassa Laidun Herefordin nettikauppa. Suora linkki löytyy tämän videon kuvauskentästä. Nyt yrityksellesi näkyvyyttä tällä kanavalla. Klikkaa linkkiä, joka löytyy tämän videon kuvauskentästä, ja tsekkaa sen takaa löytyvä video. Voit ottaa meihin yhteyttä puopolo.fi-osoitteesta mainosta Puopolon tubessa alasivulta. Löydät sivun alalaidasta yhteydenottolomakkeen. Lähetä meille postia, niin me otamme sinuun yhteyttä. Hello, hello! Siitä käyntiin uusi videosarja nimeltä Viikon tärkeimmät. Ja tässä mulla on todella simppeli konsepti, eli viikoittain perjantaisin mä pyrin julkaisemaan videon, jossa joka kerta eri vieras ja me käydään läpi viikon tärkeimmät asiat. Ja tänään vieraana Arni Hildeen, saat aloittaa koko sarjan, tervetuloa. Kiitos, tämä on kunnia. Tämä on myös ensimmäinen kerta, kun mä esiinnyn keskenäni missään tällaisessa keskusteluohjelmassa, Matinkaan me ollaan pyöritetty tässä seilu vuosi, olla oltu aina kahdestaan. Ajaa. Ah, Joo. Siis jos jossain niin kuin, jossa, niin olette käyneet podcasteissa vieraana ja Me muute. oltiin Futukästissä, joltahan me ollaan pyöritetty tuota podcastia keskenämme. Niin. Joo. Tämä on kunnia ja, ja, ilo olla täällä. Kyllä. Katsotaan mitä tulee. Arni Hildeen on 22-vuotias yrittäjä ja toinen Hildeenet Kaira-podcastin juontajista. Arni mielestä me käydään tässä yhteiskunnassa liian vähän keskustelua eri mieltä olevien ihmisten kanssa. No, tällä videolla me käydään Arnin kanssa läpi viikon varrelta uutisia, jotka ovat virittäneet päihimme jotain ajatuksen tapaista. Mutta noin 40 minuutin kohdalla homma lähtee käsistä ja me uppoudutaan niin sanottuun filosofiseen umpihankkeen väittelemään ja kahlaamaan reiluksi puoleksi tunniksi. Eli jos toive oli saada lisää keskustelua erimielisten kesken, niin siellä sitä tulee. Enjoy! Miten sä laittaa itse sanotaan. Jos mä sanon poliittiselle kentälle, niin sitten ihmiset heti alkaa ajatella, että mm. okei, okay, ne halusivat sijoittaa itseään sinne ollenkaan, koska haluan olla poliittisesti riippumaton ja kaikkea. Tämmöistä. Niin mä yritän välttää tätä sanaa, sanotaan arvokartalle. Hyvä, hyvä kysymys. Me ei, me ei ollenkaan karteta niinku poliittisia aiheita, eikä me karteta oman mielipiteen jakamista. Se on rehellisyyden nimissä, pitkällä aikavälillä mä luulen, että se on se voittava taktiikka. Mm. Että itseään ei kannata peitellä. Ehkä meillä on se hyöty, että me ollaan molemmat aika nuoria ja siinä on oma arvonsa, mitä nyt nämä stoalaiset sanoo, että äh, ei tarvi olla kaikesta mielipidettä. On, se on tosi vapauttavaa kuunnella ja aidosti halua, haluta oppia, sen takia me puhutaan tosi erilaisille ihmisille. Et kaipa nyt toi ajattelutapa laittaisi mut jo arvokartalla aika niin kun, vapautta arvostavaksi. liberaalikulmaana. liberaalikulmaan. Joo, ymmärrän. Tuohon on toi, tuli tuosta vielä, vielä, mielipiteen muodostamisesta mieleen, että sehän on, tai ei tarvitse muodostaa kaikesta aina mielipidettä, niin mielipiteen muodostaminen on itse asiassa tosi vaikeata. Tai sitten oikein okay, korjaan, että mielipiteen muodostaminen ei ole vaikeata, vaan mielipiteiden perusteleminen on vaikeata, siis järkevästi. Ja, ja tota, se on sellainen, mihin mä olen esimerkiksi poliitikkoja haastatellessa tavallaan ymmärtänyt, että siinä ne on tosi hyviä. Totta kai ne on siinä hyviä, koska se on niiden työ, mutta et ne pystyy muodostamaan mielipiteen, koska se on niiden työtä, niin, tai ei ainoastaan pysty, vaan niiden pitääkin muodostaa mielipide lähes jo, jokaiseen asiaan. Ja sitten vielä perustella se jotenkin about-fiksusti. Mm. Ja kaiken lisäksi vielä niin, että se sopii puolueelle, plus että se sopii äänestäjille. Ja sen takia ne on aika usein todella tilanteissa niiden perusteluinsa kanssa, mutta sitä on politiikka, että sä luovit siellä jatkuvien ikään kuin miinojen keskellä. Me tullaan ja. varmasti puhumaan tästä myöhemmin, mutta on, sulla, politiikassa on periaatteessa kaksi, kaksi kenttää, josta toinen on sitä tällaista. Mä, mä en nyt muista kenen, kenen niinku, quote tämä on, mutta politiikka on yhteyden asioiden hoitamista. Mm -hmm. Eli minkälainen auto perheelle ostetaan? Ei sisällä hirvittävästi arvovalintoja, varsinkin, ja se, varsinkin jos se on vain niin looginen päätös. Katsotaan rahatilannetta, budjettia, millaisia hyötyjä haetaan, mitkä on tarpeellisia ö, niin tekijöitä siinä, ja sitten se hankinta tehdään. Eli yhteydessä asioiden hoitamista. Toinen kenttä on se, että ja ehkä enemmän ja enemmän nykyaikana, niin poliitikot edustaa tällaista ihmisten mielipiteiden puolesta taistelemista. Samalla tavalla kuin lehdet kertovat, mitä millainen mielipide kannattaisi muodostaa asiasta X. Poliitikot tekevät sitä samaa. Ja tämä on ulkoistettu tämä ää, taistelu niin, että ihmisten äh, tarvitsee vähemmän keskenään sitä tehdä. Mm. Äh, tulee mieleen, en tiedä, onko Slavoj Zizek joo, sulle tuttu. tunne tuttu? Joo, puhu siis äh, puhuu erikoisella tavalla. Yksi, yksi, mm. yksi harvoista tällä hetkellä elossa olevista aidoista ajattelijoista, mun mielestä Ja hänellä on... Tota, Usein, usein viittaa tähän tietynlaiseen perversioon, jota sitcom-komediassa on, joka on se, että jopa se nauraminen on ulkoistettu sulta pois. <coughs> niin totta, joo. Sä, sä olet, ma, sä olet mahdollisimman vapautuneen passiivisessa tilassa, koska sä katsot sitä ohjelmaa, sun ei tarvitse edes nauraa, mutta lopputuloksena saattaa silti olla se, että kun sä lopetat sen katsomisen, sul on sellainen olo, niin kuin sä olisit nauranut. <laughs> Joo, kyllä, kyllä. Niin kuin me katsotaan poliitikkoja taistelemassa asioista, jotka vaikka toinen kuulostaa meille fiksumalta tai edustaa paremmin meidän arvoja, niin meille tulee sellainen olo, että me ollaan katsomalla sitä oltu mukana tässä yhteiskunnallisessa vaikuttamisessa. Kyllä. Se on sama kuin lätkäottelu, että me voitettiin. Just vaikka et ollut kentälläkään. Joo. Okei, mutta mennäänkö, totta, otetaan meidän tämän päivän ensimmäinen, tai tämän viikon ensimmäinen, jos mä poimin täältä mun yhden poiminnan, eli siis mä kiinnitin huomiota tällä viikolla Helsingin Sanomien tämmöiseen uutiseen, joka siis oli selvittänyt sitä, että miksi Israel sai täydet pisteet Suomessa yleisöltä. Ja tämähän siis sen jälkeen, kun Israel tosiaan näissä Malmion kisoissa menestyi ylösäännissä hyvin, niin käynnistetään keskustelua, että mitä tämä on mahdollista että eihän, se, tässä näin pitänyt käydä. Se ensinnäkin kertoo jo pelkästään siitä, kuinka valtavassa kuplassa tämä niin mediaeliitti tietyllä tavalla täällä elää, että kun on ruokkinut toinen toisiaan siihen uskoon, että kaikki vihaa Israelia, niin niille tulee kuin salamana kirkkaalta taivaalta aivan puulla päähän lyöty, että yleisö äänesti Israelin voittoon. Ja sitten lähdettiin hakemaan selitystä, että miten tämä on mahdollista, ja selitykseksi valikoituu masinointi. Eli nyt niin sanottu laita-oikeisto masinoi yleisön äänestämään Israelia ei todellisilla perusteilla tai omasta tahdostaan, vaan ainoastaan, tota, en tiedä, itse asiassa se, se osa selitystä puuttuu, että mikä, mikä siis kannustin yleisöllä oli äänestää. Kai se logiikka on se, että laita laitaoikeisto masinoi omat joukkonsa äänestämään Israelia, kai se tämä on. Mutta itse uutinen Helsingin Sanomissa, Ää, tästä syystä Israel sai Suomelta täydet yleisöpisteet ja sitten Luetaan tätä uutista eteenpäin. Tässä kerrotaan, että näin on tapahtunut. Sitten otetaan poimitaan muutama esimerkki Atte Kaleva, joka twiittasi, että näytetään yhdessä äänestään Israelia. Ja sitten täällä on Olarin seurakunnan pappi, Antti Kruus, joka oli kertonut omille seuraajilleen, että, että hän aikaa äänestää Israelia. Mm. Ja sitten sen lisäksi tämän teorian tueksi, siis näyttönä on Jyri Komulaisen. Hän on siis kirkon evankelisluuterilaisen kirkon tutkimus keskuksen johtava asiantuntija. Niin Jyri Komulaisen mielipide siitä, että kyllä, se oli masinoitua. Ja sitten toisen ihmisen, eli sosiologian professorin Eeva Luhtakallion mielipide, uskomus siihen, että se oli masinoitua. Eli siis nyt se, ensin on kehitetty teoria tai hypoteesi, että Israel voitti, koska laita oikeisto masinoi omat joukkonsa äänestämään Israelia. Näytöksi tämän hypoteesin tueksi on haettu kahden ihmisen mielipide, eli Jyri Komulainen ja sitten tämä sosiologian professori, sekä kahden ihmisen toiminta, joka tukee sitä, että on masinoineet oma, omia joukkojaan äänestämään. Mitä tämä masinointi sun mielestä tavallaan tarkoittaa? Mitä sulla Hesari täällä tarkoittaa? Se tarkoittaa siis varmaankin tämmöistä yllyttämistä, yhyttämistä, että hei menkää ja äänestäkää Israelia. Tämän selityksen ontuvuus tulee esiin sitten toisaalta siinä, että 13 muuta maata Suomen lisäksi äänesti myös Israelin voittoon, mutta sitten 12 maata ei äänestänyt. Eli oliko niin, että näissä kaikissa 13 Suomi mukaan luettuna niin äh, masinoitiin Israelin voittoon, mutta jostain syystä 12 maassa ei masinoitu Israelia voittoon. Onko siellä niin paljon huonompi laita oikeisto vai mistä se johtuu? Ja sitten, äh, vai onko niin, että vain Suomessa masinoitiin? Mm. Ja sitten taas niissä kolmessa tai hetken niistä 12 vai 13 muuta maata, joissa Israel voitti, niin siellä sitten ei masinoitu. Eli siis tämä johtopäätös mukaan mulla tästä on, on se, että tämä selitys on rakennettu tukemaan ennalta päätettyä johtopäätöstä. On päätetty, että Israel ei ole voinut voittaa nä tätä yleisöäänestystä siksi, että yleisö vaan ihan vapaasta omasta tahdostaan tykkäsi siitä viisistä tai äänesti jostain muusta syystä Israelia, vaan... Tämän tueksi pitää löytää joku selitys, jolla yleisö on harhautettu tähän, tähän ikään kuin virheeseen. Tämä on, tämä on tosi jännä. Jos me katsotaan, jos muistan oikein, niin Kalevan twiitti sanoi, että ö, sanokaa ei vokerasismille. Ja äänestäkää Kyllä. Israelia. Laita vasemmiston vokerasismi. Niin tähän tämä täm, täm kertoo jo sen, että kuinka politisoitunutta toi on, mutta toi myöskin ottaa tonne, että oliko se viisi hyvä kokonaan pois. Mm -hmm. Euroviisuis, mä en, mä en itse jostain syystä ole koskaan ollut kovin kiinnostunut euroviisuista, mutta nyt on päässyt käymään silleen, että euroviisut, kuten todella monet muutkin asiat, niin muuttuu entistä enemmän vaan tämmöisiksi poliittisiksi pelinappuloiksi. Ja tossa toi Kalevan tapa katsoa tuota asiaa, on myöskin se, että äänestämällä Israelia äänestät vokerasismia vastaan. Kyllä. Niin mä, mä luulisin, että tai toi kuulostaa aika paljon sit, juurikin tällaiselta ää, masinoilta tai yllyttämiseltä, niin kuin sä itse sitä kuvailit. Kyllä. Että Hesari ei ole tästä kokonaan väärässä. Ne olisi voinut mun mielestä ehkä Muotoilla se vähän eri tavalla. Se, se ei ole välttämättä tietyllä tavalla mitenkään tämmöistä hallittua ja ylhäältä kontrolloitua, mm -hmm. vaan äh, Israelia äänestäneiden motiivit Euroviisuissa ei välttämättä liittynyt sen kappaleen laatuun, vaan siihen kuinka paljon he yhtyvät tuohon ajatukseen, että laita vasemmiston. Voke-rasismi on pelottava asia, jota vastaan kannattaa taistella. Mitä mieltä olet tästä tää, näkökulmasta? Kyllä, tämä on totta, mutta se ei sinänsä ole mitenkään uutta Euroviisuissa. Ainahan siellä on äänestetty kaikenlaisista muista syistä kuin sen musiikillisen ansion perusteella. Esimerkiksi niin naapurimaat äänestää toisiaan. Edelleen mä, se mitä mä tässä niin kuin ikään kuin, tai siis väitän on se, että et, et, okei, Atte, katsotaan vielä Atte Kalevan seuraajamäärä. Atte Kalevalla on 32 000 seuraajaa. Ja ääniä annettiin Euroviisuissa 150 000 kappaletta, siis ö, kokonaisuudessaan näitä yleisääniä. Mä en tiedä, miten se jakautuu näiden maiden kesken, joita on äänestetty, että kuinka paljon meni Israelille ja kuinka paljon jollekin muille maille, mutta me kuitenkin voidaan turvallisesti olettaa, että Israel on saanut useita kymmeniä tuhansia ääniä. Ja nyt niin kun Atte Kalevan twiitin vaikutus tässä, kuinka suuri se todella on, koska siis Ylivoimainen valtaosa ihmisistä ei koskaan ole nähnyt tuota attekalevan twiittiä. Siis ylivoimainen osa edes niistä ihmisistä, jotka on Twitterissä ja Twitteriä, nekään ei ole nähnyt sitä. Eli siis se, sen merkityksessä, siis tämän vaikutuksen liioittelu, se vaikuttaa sen liioittelulta mm. siihen lopputulokseen. Tai ainakin niin, että me ei tiedetä. Meillä on mitään hajua, kuinka paljon ö, niitä ääniä olisi mennyt Israelille ilman attekalevan Kalevan twiittiä. Ja tässä vaan tehdään suoraan se johtopäätös. Ja se johtuu, minä väitän, se johtuu siitä, että siihen johtopäätökseen halutaan päästä. Halutaan löytää jokin muu selitys kuin se, että ihmiset omasta vapaasta tahdostaan äänestivät näin. Mulle tuli mieleen toinen vielä tapa katsoa, tuota, joka on, on se, että aika isosti trendaava ajatus oli äh, se, että Israelin äh, tekemien kauheuksien takia kannattaa boikotoida Eurovisual. Mä luulen, myöskin aito vaikutus, joka tarkoittaa sitä, että he, joita tämä ei, jotka ei nähnyt tätä sellaisen asiana, niin heitä oli enemmän, koska oli lähtenyt, suurempi osa oli jättänyt katsomatta ja äänestämättä siitä syystä, että he tä, tästä ei, eivät, eivät e, halua olla osana Euroviisua, koska he niin sanotusti platformaavat tällaisen. Deplatformaavat. niin. Tuota, mutta siis, jos mennään tähän seuraavaan, mä vaan haluan ikään kuin alleviivata lisää tätä omaa pointtiani siitä, kuinka tämmöinen motivoitunut päättely toimii. On öö, edelleen Hesarin juttu siitä, tämä kysymys kuuluu, että miksi tämä poliittinen jako menee sillä tavalla, että oikeisto kannattaa Israelia, Israelia ja vasemmisto kannattaa palestiinalaisia tai palestiinalaisten oikeuksia ja muuta kaikkea. Ja tällä ei löydy mitään järkevää kuin poliittista jakolinjaa, koska jos me katsotaan, mitä Israelissa ja tapahtuu tai Gaasassa, niin ei, ei ole mitään syytä ajatella, että toinen oikeistolainen, toinen vasemmistolainen. Ei, siellä ei ole sellaista jakolinjaa, mitään järkevää jakolinjaa. Ainoastaan on tietysti, että Israel on demokratia ja, ja jollain tavalla vapaa markkinatalous, mutta että Gaasa nyt on helvetin monen sekasotku kaikkea, että ei ole mitään järkeä sanoa, että se olisi vasemmistolainen. Ainoastaan vasemmisto näyttää kannattavan kaikkia ga gaasalaisten, äh, gaasalaisia, sanotaan näin. Ja se kysymys kuuluu miksi. Ja tälle annettiin sitten erilaisia selityksiä, ja Timo Stewart, joka on tällainen klassikkoselittäjä näissä asioissa, niin, äh, ja sitten Hannu Juusola on toinen, niin molemmat oli kommentoimassa tätä asiaa. Ja se selitys, joka annettiin, oli tämä, että Netanjahu on onnistunut myymään tai oikeastaan näin, että Netanyahu on propagoinut tämmöistä ajatusta siitä, että sota Gaasaa vastaan Israelissa on lännen sota koko tämmöistä islamistista maailmaa vastaan. Että muut, jos, ei, jos ei Israel taistele, niin kohta ne tulee ja ne vallottaa myös koko Euroopan. Tämä on ikään kuin se, mitä Netanyahu propagoi. Ja nyt äh, Stuartin ja Hannu Juusolan mukaan oikeistolaiset, suomalaiset oikeistolaiset ovat ostaneet tämän narratiivin, jota Netanyahu ylläpitää. Ja tämän takia oikeistolaiset on sitten asettunut Netanyahun taakse. Kun taas vasemmistolaiset asettuu ö, Hamasin, anteeksi, Gaasan taakse siksi, että ö, he ovat, se on ikään kuin jatkumo tällaista globaalin oikeudenmukaisuuden puolesta taistelemista. Eli he oli aikanaan mukana BLM-liikkeessä BLM ja ylipäänsä valvovat ikään kuin tämmöistä ö, koko kansainvälisten ihmisoikeuksien toteutumista ja oikeudenmukaisuutta kaikkialla maailmassa. Ja tämä nyt sattuu olemaan vain yksi osa tätä jatkumoa, tämä Gaasa. Ja okei, tämä selittäisi tämän, että jos kerran, jos me nähdään, että vasemmisto kannattaa gaasalaisia ja oikeasta kannattaa israelilaisia, ja tämä selitys, joka meille juuri annettiin, selittää kyllä tämän havainnon sellaisena, että all right, näin se näyttää menevän. Mutta ihan yhtä hyvin selittäisi se, että me sanotaan, että Oikeisto on, ase, äh, oikeisto on asettunut Israelin taakse, koska he haluavat taistella oikeudenmukaisuuden puolesta ja he katsovat oikeudenmukaiseksi sen, että Israel itsenäisenä valtiona saa pitää omasta turvallisuudestaan kiinni silläkin tavoin, että se toimii niin kuin se toimii nyt äh, Gaasassa. Ja tällä tavalla ylläpitää tämmöistä länsimaista oikeusjärjestystä, koska Israel on laillinen valtio. Ja vasemmisto sen sijaan on humpsahtanut tällaiseen Hamasin propagandaan. He ovat ostaneet Hamasin propagandan siitä, että äh, äh, propagandan, jolla on häivytetty kaikkialla rehottava antisemitismi ja myyty ajatusta palestiinalaisista sorron ja kärsimyksen alaisena olevina vain hyvää ja rauhaa tahtovina ihmisinä. Tämä olisi täsmälleen yhtä pätevä selitys, joka selittää sen havainnon, joka me nähdään, mutta me ei koskaan päädytä tähän selitykseen. Koskaan me ei kuultaisi heiltä tällaista selitystä siksi, että heidän mielissään oikeisto on paha ja ilkeä, kylmä ja julma, ja vasemmisto taistelee oikeudenmukaisten asioiden puolesta. Oletko se itse mieltä? Onko toi sun näkemys tuosta näistä? Tämä, jälkimmäinen, mitä kuvailit. onko iso... se lähempänä siitä, mitä, miten sä itse <coughs> näet tuon tilanteen? Öö, No, on, on siinä mielessä, että mä ajattelen, että kumpikin on tämän propagandavaikuttamisen alaisena. Tämä on ihan hyvä selitys, tämä, että Netanyahu on myynyt tämän ajatuksen siitä, että islamilaiset hyökkäävät sieltä ja jos te ei niitä torpata tähän, niin ne tulee koko Eurooppaan, että teidän kannattaa tukea meitä. Tämä on ihan hyvä selitys ja niin hän tosiaankin on tehnyt. Ja se selittää se, miksi oikeisto on siirtynyt sinne heidän taakseen. Mutta ihan yhtä lailla vasemmisto on humpsahtanut Hamasin propagandaan ja kaikkeen siihen propagandaan, mitä sieltä syötetään. Plus, että ää, mä näen tässä kyllä monia muitakin syitä. Ensinnäkin, että, että USA on Israelin erittäin läheinen liittolainen, ja oikeisto tuntee sympatiaa usa kohtaan kysymyksessä kuin kysymyksessä, joten ryhmitytään silloin sen taakse. Ja sitten taas vasemmistolla ää, on... Sympatiat menne, menneisyyden Neuvostoliittoon. Neuvostoliitto on aikoinaan tukenut Palestiinaa ja se tulee sieltä se heidän Palestiina-sympatiansa os, ainakin osittain. Eli, mutta tämä kuitenkin tämä selitys, jonka he antavat, on sillä tavalla, että tämä toinen osapuoli, eli oikeisto, on harhautettu. He ovat tämmöisen salaliittoteoritisoinnin ja disinformaation propagandan vallassa toimivia hölmöjä, kun taas vasemmisto puolustaa oikeudenmukaisuutta ja ihmisarvoja. Ja edelleen mä sanon, että on tätä samaa motivoitunutta päättelyä. Että jos sä ensin päätät, että tuo toinen on paha, eli oikeisto, niin sitten sä etsit selitykset tukemaan sun nä niinku näitä teorioita, jotka vahvistaa sitä. Että okei, no ne on tyhmiä, nehän ne humsahtaa Netanjahuun propagandaan. Mutta toiset, ne haluaa vaan hyvää maailmaa. Hmm. Um, jos, jos mä aloitan sanomalla sen, että mä luulen, että sä osut naulan kantaan, kun sä sanot, että... Uh, oikeistolla, jos nyt yleistetään tämä todella yleisöksi, tämä onkin todella yleinen, valtavan valtavalla määrällä ihmisiä on mielipiteitä tästä konfliktista, niin jos me yleistetään niin, että oikeisto tuntee sympatiaa USAta kohtaan, niin sä oot ihan oikeassa varmastikin todella monet olisi valmiita myöntämään sen, että kyllä pidän Äh, sitä, mitä Yhdysvallat projektina edustaa, vapaata markkinataloutta ja liberaalia maailmanjärjestystä ja niin edespäin, niin mä pidän sitä hyvänä projektina. Toisaalta mä en, mä en usko, että, tai uskon, että hyvin, hyvin harva äh, ihminen, joka mieltä itse asiassa vasemmistolaiseksi tai on Palestiina-konfliktista äh, sitä mieltä, että tuntee enemmän sympatiaa palestinalaisia kohtaan, niin äh, pohjustaisi ajattelumaailmaansa Neuvostoliiton esittämällä maailmanjärjestyksellä. Niin mä oon tuosta osasta eri mieltä. Ja mä luulen, että tässä on kaikista eniten. Tai kaikista. Yksi, yksi tärkeä tekijä on se, että on asymmetrinen konflikti. Eli tässä on suhteellisen selkeä ää, tämmöinen, ei hyvis pahis, mutta valta-asetelma ero. Eli ää, en usko, että hamasia kohtaan tunnetaan pahemmin sympatiaa tai empatiaa, mutta mitä tulee? voimaan ja valtaan, niin Palestiina on todella paljon heikompi kuin mitä Israel. Mm. Ää, ja toi tekee siitä, jos sä katsot sitä vaan tuosta näkökulmasta, niin tämän sympatian tunteminen on tosi helppoa ja tietyllä tavalla tosi ymmärrettävää. Toinen tekijä on se, että vasemmistolaiset ihmiset, eli ihminen ihminen päätyy vasemmistolaiseksi tai hän jopa ehkä syntyy sellaiseksi samalla tavalla kuin ä, oikeiston kohdalla, niin tietynlaisen persoonallisuuden kanssa se todennäköisyys, että sä ajattelet tietyllä tavalla, on paljon korkeampi. Mm. Niin fakta on se, että ä, sun todennäköisyys vaikkapa alkaa protestoida on tosi paljon korkeampi, jos sä olet ä, tämmönen vahvasti empatiaa tunteva ihminen, ä, joka haluaa todella paljon olla ää, oikeudenmukaisuuden puolella. Ja mä uskon, että koska näitä protesteja on tapahtunut todella paljon, tämä on yksi suurimpia, ellei suurin protestiketju Euroopassa, varmaan 69 jälkeen, näiden opiskelijaprotestien jälkeen, niin mä uskon, että toi valtava äänenpitäminen, ja totta on se myöskin, että tähän liittyy se, että ää, Arabi-maailmasta tulevat muslimit äh, kokee myöskin yhtenäisyyttä Palestinan kanssa. Hekin on, on yhtenyt tähän, ja oikeisto-media on ihan halunnut kiinnittää siihen, siihen erityisesti huomiota. Ja Lontoossahan se näkyi, että siellä oli todella, todella paljon mm. näitä ihmisiä. Niin tässä on kaksi eri ryhmää, jotka jakaa hyvin vähän toistensa kanssa. On hyvin eri syistä myöskin tuossa mukana. Äh, Mutta tämä protestiketju on herättänyt. Äh, järjestystä ää, arvostavien ihmisten hälytyskellot. Ja sitten, jos sun syy ää, olla palestiinan puolella on se, että sä näet tämän ää, asymmetrian mm. ja, niin, <laughs> ja, ja sä et välitä muusta. Sä välität siitä, että tuolla tapahtuu on epäreilu asia, mitä tapahtuu. Ja se on ainoa, mitä, sun ei tarvitse tietää enempää. Mm. Uh, ja sitten suulta aletaan kysellä kysymyksiä, uh, vaikka sun mielipide ei ole muodostunut niiden kysymysten perusteella, niin päästään tosi vaikealle alueelle. Et järjestystä ja sitten ehkä myöskin tämmöistä loogista ajattelua arvostava uh, oikeistopuoli tai sen korkeammalle laittava, mm -hmm. niin näkee tämän typeryyden. Ja sitä kautta päätyy vastustamaan tätä vasemmistoa, joka tyhmästi ja emotionaalisesti protestoi. Tämä on se, miltä se mulle niin kuin vaikuttaa, ja sitten tätä kautta on syntynyt tämmöinen jakauma. Etenkin Suomessa, kun me ollaan todella tietyllä tavalla kaukana siitä, ja sun on helppo muodostaa mielipide ja vahva mielipide, koska se on niin kaukana se asia. Mut joo, tämä oli mun, mun Antti, nyt tähän mennäänkö sun, sun uutiseen? Mennään pois, onko sulla siellä? Se on mulla täällä näin, eli sähän otit siis, joo. E, sähän, tämä asiassa ole, oliko tämä, tämä ei ole uutinen varsinaisesti, vaan tämä oli mielipidekirjoitus, eikö joo, niin? joo. Mutta mun mielestä toi mielenkiintoisen aiheen esille, mitä me ollaan ehkä tässäkin jo hieman sivuuttu. Näin on, siis tässä on tota, äm, tämä otsiko, en nyt käydä koko tekstiä läpi, mutta tässä on empatiasta tuli poliittinen rasite. Ja tällä viitataan tähän Riikka Purran sanom sanomaan, sanomiseen, jossa hän sanoi, että empatia ei sovi politiikan välineeksi. Joo, joka mun ymmärtääkseni on hieman väärin siteerattu, mutta sillä ei ole tässä täs kohtaa väliä. Mutta mulle, mulle, tähän sinänsä lisättävä, kun mä sanoin, mitä mä halusin jo tuossa, kun mä kuvailin tota, äh, ihmisten suhtautumista tuohon tohon, tohon äh, asymmetriaan. Ehkä, ehkä mulla on lisäyksenä se, että kun me puhuttiin näistä kahdesta pelikentästä politiikassa, niin on se yhteyden asioiden hoitaminen ja sitten on se ehkä tietynlainen teatteri tai tietynlainen arvomaailman edustaminen. Ja empatia kuuluu sinne arvomaailman edustamiseen, mutta sun on mahdollista, että empatia ja muut arvokysymykset kuuluu sinne. Ää, on mahdollista, ja me ollaan ehkä nyt myöskin tilanteessa, jossa poliitikkojen paine ää, näissä, näillä molemmilla kentillä on vähän liian suuri. Ja mä mieluummin vähentäisin tätä arvo on ikävä, sitava, ikävä tapa laittaa se, mm -hmm. koska se on, niin on kysyntää vastaamista. Ja se kysyntä tuollaiselle edustamiselle on tosi suuri. Mutta se ottaa niin kun, laaja pois siltä yhteisten asioiden hoitamiselta. Toisaalta, mulla on myöskin ää, alkanut vahv tai vahvistunut sellainen näkemys, että Tällainen niin pohjaajattelu ihmisten maailmankuvasta öö, on hitaasti päässyt katoamaan. Niin kuin mä tuossa kuvailin sitä, että mä en usko, että vasemmistolainen ihminen tai itseään vasemmistolaiseksi kuvaileva yhtyy Neuvostoliiton näkemyksiin maailmasta, maailmanjärjestyksestä. Ja ei ehkä osaisi myöskään nimetä vaikkapa viittä ajattelijaa, joiden pohjalta tai joita he on lukenut tai kuullut, joiden pohjalta he perustaa heidän maailman näkemyksensä. Ja tämä on kääntynyt tietyllä tavalla päälailleen, koska oikeistolla näitä niin kuin löytyy. Koska jos me mennään vaikka 50 vuotta taaksepäin, mä en ollut silloin elos, mutta mitä mä olen lukenut, on, on ollut se, että akateemisesti koulutetuilla ihmisillä on ollut todella hyvä pohja. He ovat voinut vetää kirjan kirjan perään erilaista analyysiä ja ajattelua, ja heillä on ollut niin kuin, tämä vahvuutena, niin voimavarana sille oma ajattelun äh, ylläpidolle ja esittelylle. Ja tällä hetkellä sitten taas vasemmistolta ei löydy näitä, mutta oikeistolta löytyy. Ihmiset osaa nimetä John Stuart Millia tai talouspolitiikassa Milton Friedmania tai arvoasioissa sit vaikka Jordan Petersonia. Mm. Eli näitä niin kuin, ajattelijoita, jotka edustaa sua, löytyy mutta sitten tämmöisiä ajattelu edustavia ää, vasemmisto ää, ajattelijoita, niin niitä ei tietyllä tavalla löydy yhdistä tähän niinku, ää, näkemykseen. Ää, joo, se voi, voi olla tietysti vähän riippuu sitä, mitä pidetään vasemmistolaisena. Että te, jos en mennä noihin kansainvälisiin tähtiin, niin kyllä Suomesta tietysti kuka tahansa yliopiston professori suurin piirtein on vasemmistolainen, koska tämä on vasemmistolainen maa. Jos me ollaan vasemmistolainen maa, niin sitten toi myös, että jos me poimitaan kuka tahansa ihminen. Joo, kyllä. Ja sehän näkyy siis Suomen, Suomen tekemässä politiikassa, että meillä on oikeistolaisin mahdollinen hallitus, joka korottaa veroja. Joo, mutta on taas talouspoliittinen asia. Mä uskon, että me ollaan... Tosi monet ihmiset on Suomessa vaikka hyvin arvokonservatiiveja. Tai hyvin, jos me otetaan vaikka tuo Kalevan twiitti, niin hyvin radikaali vasemmiston, mikä se oli? Voke-rasismia vastaan ja näkee tämän tällaisena uhkakuvana. Ehkä talouspoliittisesti saattaa olla vasemmalla, mutta kyllä mä uskon, että Suomessa, niin kuin meillä on politiikassa nämä kaksi pelikenttää, niin myöskin, jos me arvot ja talous. Niin, yhteyden asian hoitaminen ja arvonlomma, niin tosi monet ihmiset on, on äh, oikealla tuolla, tuolla puolella. Niin, mutta jos me palataan vielä tähän empatiaan varsinaisesti, niin mä oon kyllä siinä mielessä samaa mieltä Riikka Purran kanssa tästä empatian äh, tai sanotaan näin, että kyllä politiikassa varmaan empatiaa tarvitaan, mutta sen ylikorostuminen on ongelma. Ja mä oon perustelusta sillä tavalla, että jos sä ajattelet, ajatellaan miten oikeuslaitos, tuomioistuin toimii. Tuomioistuimen tavoitteena on olla oikeudenmukainen. Eli antaa siis oikeudenmukaisia rangaistuksia ja syyllisille ihmisille. Mutta ei ankarimpia mahdollisia rangaistuksia, vaan ainoastaan oikeudenmukaisia, jossa kuunnellaan kumpaakin puolta ja oikeudenmukainen tuomio annetaan. Ja tämä periaate ulotetaan kaikkiin ihmisiin. Eli siis jo perustuslaissa lähdetään siitä, että jokainen ihminen on lain edessä yhdenvertainen. Ja nyt empatia tuo tähän ö, särön ikään kuin. Että jos sä oot empaattinen joitakin ihmisiä kohtaan, niin sä et ole enää yhdenvertainen niiden ihmisten, kaikkien ihmisten edessä. Vaan empatia sortaa sut ajattelemaan, antamaan etua joillekin ihmisille siksi, että satut tuntemaan empatiaa heitä kohtaan. Ja tämähän näkyy jossain, siis tätä käytetään koko ajan myös hyväksi. Eli siis jopa lailla estetään sitä. Rahankeräyslaki on tästä itse asiassa hyvä esimerkki. Eli rahankeräyslakiin on pyritty tekemään, se on pyritty rakentamaan niin, että Pahaa tahtovat toimijat eivät voi käyttää ihmisten empatiaa hyväkseen. Ja sen takia empatia, kun jos olet kauhean empattinen ihminen, saat niin jatkuvasti altis höynäyttämiselle, jatkuvasti altis sille, että sinua hyväksi käytetään. Ja tämä ei tosiaankaan ole politiikassa kovin hyvä ominaisuus. Että politiikassa pitäisi pystyä torjumaan kaikki sellaiset hyväksikäyttöyritykset ja tekemään päätöksiä niiltä suojassa. Ja sitten toinen asia, mihin tuo empatia helposti johtaa, on, jos mennään ihan vaikka talouskysymyksiin, niin, niin sen empatian ylikorostuminen johtaa yksilövapauksien rikkomiseen, mihin mun mielestä Suomessa on jo menty. Eli siis, jos me ajatellaan tulonjakoa tai tulon tasaamista, eli otetaan rikkailta, annetaan köyhille, raivotautisilla veroprosenteilla, kuten Suomessa, niin tässähän mukavassa ollaan hirveän empaattisia, me vaan autetaan köyhiä koko ajan, vaikka tosiasiassa, me terrorisoidaan yksilöiden taloudellista autonomiaa. Me otetaan niiltä rahaa pois koko ajan. Heidän itsensä ansaitsemaan ja tekemään rahaa ja annetaan tonne jonnekin muille. Ja tämä on perusteltua tietenkin siihen pisteeseen saakka, että näillä joillakin muilla ei ole absoluuttista köyhyyttä ja kurjuutta. Mutta ei Suomessa sellaista ole. Täällä ei torjuta absoluuttista köyhyyttä, vaan suhteellista köyhyyttä. Ja suhteellisen köyhyyden synonyymi on kateus. Eli absoluuttinen köyhyys on sitä, että, että sä elät niin kurjissa elin, elinolosuhteissa, että sulle ei kunnolla safkaa, sulle ei kunnolla vaatteita, eikä sulle kunnolla mitään asuntoa. Ja tämä pitää ehkäistä. Näin, näin, näin ei saa kenenkään ihmisen elinolot olla. Mutta suhteellinen köyhyys on sitä, että sä tunnet olosi köyhäksi suhteessa muihin. Ja Suomessa ehkäistään sitä. Hmm. No toi on yksi, yksi tapa nähdä, nähdä se niin kateuden kautta. Mä palaan tuohon empatiaan nopeasti siinä mielessä, että jos me pohditaan, että mitä. Mitä empatia on? Mitä sä tunnet, kun sä tunnet empatiaa? Niin sä tunnet ö, ymmärrystä siitä sen toisen ihmisen tilanteesta. Jos se pitäisi laittaa tämmöisen niin kuin mekaanisin termein, niin ö, jos toinen ihminen välittää sen elämän tilannetta sinulle ja sinulla on kyky tuntea empatiaa, niin kun hän välittää sitä, niin sä pystyt yhtymään siihen, että joo, toi on Toi on tosi vaikeeta sekä tunnetasolla, että nyt mä, sä oot myöskin ymmärtänyt sen kontekstin, jos se elää. Ja tuossahan mielessä paljon käytetään vaikkapa niin kokemusasiantuntijoita kertomaan niiden elämän tilanteesta, joka on mun mielestä todella hyödyllistä, koska ei välttämättä, tai ei tietenkään, koska sä, <laughs> sä et, ö, jos me nyt vaikka katsotaan hallitus tai poliitikko ylipäätänsä, niin aika harvat heistä on tullut noista lähtökohdista. Niin se voi auttaa sua ymmärtämään sitä, minkälaista on elää tuollaisena ihmisenä, ja silloin se voi myöskin antaa sulle työkaluja, tehdä parempaa politiikkaa, tehdä päätöksiä, jotka vois auttaa näitä ihmisiä. Niin. Ja mä uskon, että tosi monet ihmiset, yksi tapa nähdä, se on, on kateus Ää, aika paljon käytetään vaikkapa masennusta ja ahdistusta tällaisten taloudellisten tekijöiden lopputulemana, joka on mun mielestä myöskin ihan fiksu tapa nähdä se. Että jos me katsotaan vaikkapa ihan siis ähm, diagnosoitua masennusta, niin sen todennäköisyys kasvaa, mitä enemmän sulla on rahaongelmia, jotka stressaa sua. No, niin. no tietysti mä sanoisin vielä tuohon empatiaan kyllä sen, että, että se, se on huono politiikassa Mä ymmärrän mitä sanot, ja, ja siis, että ä, ei voi olla, ei voi täysin sulkea korvia toisten ihmisten pahalta ololta, vaikka se ei omasta mielestä olisikaan mitenkään erityisen paha se jonkun muun tilanne. Että pitää vain uskoa sitä mitä se ihminen sanoo ja, ja yrittää ymmärtää hänen tilannettaan. Mutta empatia, siis, ö, empatiahan siis helposti sortuu tilanteissa, tai sanotaan, näin, että se empat, empaattinen se tunne, joka sinulle syntyy siitä, se myötätunnon kokemus, niin se sulkee alleen monia sellaisia asioita, jotka olisi tärkeää ottaa huomioon siinä päätöksenteossa. Eli tämä on ihan hyvä tilanne tämä nykyinen Suomen vaikka taloustilanne. Että jos sä vaan katot empaattisesti niitä ihmisiä, joilta leikataan. Me nähdään, että siellä on vaikka yksinhuoltaja äiti, ja nyt kun sitten asumistukea vielä leikataan kaikkien muidenkin leikkausten lisäksi, niin tämä yksinhuoltaja äiti joutuu kenties muuttamaan. Se joutuu muuttamaan vaikka tosi kauas vielä siitä, missä se, se on asunut nyt. Hänen lapsensa joutuu uuteen kouluun, hän joutuu pienempään, huonompaan asuntoon, ja kaikenlaisia tällaisia ikäviä asioita voi seurata hänen elämässään. Ja tämä. Jos sinä alat tehdä päätöksiä tämä empaattinen, tätä empaattista ääntä niin kuin seuraamalla, niin sä poissuljet sen tosiasian, että Suomen valtion velka on täysin kestämättömällä tasolla. Sä koko ajan sitä empatiaa, sä ruokit sen, tai sanotaan se empatian, kun sä seuraat sen empatian ääntä, niin tulet ottaneeksi tulevaisuuden lapsilta rahaa jota allokoit tälle naiselle, jotta hän ei joutuisi siihen ikävään tilanteeseen muuttamaan sieltä paikasta A paikkaan B. Ja empatia ohjaa tekemään tällaisia typeriä päätöksiä, koska se on tärkeämpää, että se valtion velka ei mene, ei enää tästä kasva, kuin se, että se ihminen joutuu laskemaan sen elintasoa. Ehkä, ehkä. Jos tässä mun sijasta istuisi joku kompetent, todella kompetentti vasemmistopoliitikko, niin saattaisi antaa purevan analyysin tota vastaan. Mä olen onneksi siinä tilanteessa, että mulla ei tarvitse olla todella vahvaa näkemystä ja mielipidettä ää, tästä tai, tai muista aiheista. Öm. No muotoillaan tänne, että empatian ylikorostuminen on mm. rasitepolitiikassa. Joo. Ja kyllä, mun mielestä esimerkiksi on tosi todella röyhkeää ää, viedä ihmisen palkasta yli puolet pois. Kuinka empaattista se mukaan on? Joku ihminen tekee töitä, sillä maksetaan palkkaa, ja sä saat valmis ottaa yli puolet siitä pois. Kun se niin kuin kor, niin kuin korvaakaan lotkauttamatta. Et siis, eihän nyt empaattinen ihminen näin toimi, vaan hän antaa hyvänen aikaisen ihmisen pitää omat ansiansa. Hän ne on ansainnut. No toi on, toi on yksi, yksi, tapa, yksi niin. tapa nähdä toi. Mä... Mutta nämä empatiasta puhuvat ihmiset ei koskaan muista sitä, että kun he siinä empatian puuskassaan jakavat rahaa mielin määrin niille yksinhuoltaja edelle, niin se on joku, joka sen rahan on tehnyt, ja se on no, joltakin pois. Nämä en, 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 kieri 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 <laughs> raha, rahassa, mm, ja mä luulen, että se empatia on Ja ihan oikeutustikin kohdistuu niihin ihmisiin, joilla elämäntilanne on niin kuin, vaikeampi. Eli ää, ei tarvi hirveästi tuntea empatiaa miljonääriä kohtaan, joka joutuu antaa, sanotaan vaikka 500 000 ää, euroa, koska hän kuitenkin sai 000, 500 000 euroa. Tästä vaalla, niin, niin se ei ole. Se on niin kuin, tosi selvää, että jos. Ääriesimerkkinä joku ihminen ei voisi ostaa ruokaa, niin on, joku on mun mielestä vinksallaan päässä, jos sä koet enemmän empatiaa sitä kohtaa, joka menetti enemmän rahaa, jos se de facto vaikutti hänen elämäänsä vähemmän. Ee, sä joo, tohon? joo, Siihen yhden, mutta mä sanoinkin jo aikaisemmin, että se, että se absoluuttinen käy, eli jos sä voi ostaa ruokaa, silloin sä oot absoluuttisesti köyhä. Joo, joo. Kos, kos, niin. Ja sitten to, vie, vielä, vielä toinen nopea ajatus, joka on tämä, että um, Helposti, Tämä on tämmöinen jatkumo, jota on hyvin vaikea pysäyttää. Joka on se, että valtion talous kasvaa, jos mitään ei tapahdu. Jos asiat pysyvät samana, niin valtion budjetin on pakko kasvaa. Joka johtuu siitä, että me ei äänestä poliitikkoja ajatuksena heidän kompetenssinsa. Näistä, näiden yhteiden asioiden hoitamisesta, vaan me äänestetään poliitikkoja sekä tämän ä, heidän edustamansa arvo, ä, arvokentän ä, niin kuin positioitumisen kautta siellä, ja sitten, että kuinka hyvin he ajavat ä, joko minun tai minulle tärkeiden ryhmien asiaa. Eli me ei katsota sitä kompetenssia, jolla he voisivat hoitaa näitä yhteisiä asioita mahdollisimman hyvin, vaan tota mm -hmm. joka johtaa siihen, että näiden poliitikkojen, kun ne huomaa tämän kysynnän, on pakko tarjota tälle ryhmälle, jota nämä äänestäjät toivat, jonne äänestäjät toivat, että näiden etuja ajetaan, niin tarjoamaan heille jotain. Ja tämä johtaa hirvittävään paineeseen, silloin käyttää, tarjota enemmän rahaa. Ja sitten, meillä, kun meillä on tämä systeemi, jossa me uudelleen katsotaan valtion budjettia, niin suurin osa siitä budjetista pysyy aina samana. Eli kun on tehty päätös lisätä jotain budjettiin, niin se todennäköisyys, että se pysyy siellä, on aika korkea. Mm. Eli on paine lisätä, mutta vaikea poistaa. Niin tämä ajan kanssa johtaa siihen, että valtiobudjetti kasvaa. Kyllä. Sen takia se pitäisikin lailla estää. Eli sen pitäisi säätää mekanismit ää, perustuslakiin, jotka kieltävät, ja näinhän itse asiassa nyt yritettiinkin. Yritettiin tehdä kaikenlaisia velkakattoja ja muita. Ja periaatteessa voisi säätää esimerkiksi niin veroprosenteille, siis tuloveroprosenteille ylärajoja ja kaikkea muuta, jotta poliitikot ei voi loputtomasti varastaa ihmisten tienaamia rahoja itselleen. Joo, mutta tuossa mitä mä maalasin, niin se ei ole pelkästään politiikkaa, se on äänestäjien ja sitten tämän koko järjestelmän Näin se on. Siis syy. On, niin. Okei, okay, meillä oli siis vielä tämä yksi sun, sun, ja se liittyy tähän miesten ja naisten väliseen poliittiseen eriytymiseen, eli tämä oli ekonomistista tämä sun juttu. Joo. Mutta tämä nyt on ollut muuallakin, eli tiedetään hyvin tämä, että miehet ja naiset erkanee poliittisella arvokartalla siten, että miehistä tulee oikeistolaisempia, itse asiassa oikeistokonservatiiveja, ja naisista tulee vasemmistoliberaaleja. Mä en haluaisi käyttää vasemmiston yhteydessä sanaa liberaali, koska se kuulostaa siltä, että he ovat vapauden ja yksilövapauksien ja sellaisen puolella, ja se ei missään tapauksessa ole niin, niin kauan, kun he haluaa pitää Ää, veroasteet siellä, missä tällä hetkellä ne on, ja ne on valmiita kiristämään veroja. Tuo on yksi tapa nähdä toi. Ja niin. nopeasti taas tartun tuohon, koska mun mielestä, ja jo voidaan puhua absoluuttisesta köyhyydestä ja sitten taas suhteellisesta mutta esimerkiksi ää, filosofi Schopenhauer, Arthur Schopenhauer, sanoi todella hyvin köyhyydestä, joka oli, että on hyvin vaikea piirtää rajaa ää, köyhyyden ja orjuuden välillä, koska ehkä todennäköisesti paras tapa mitata tai määritellä orjuus ei ole niin kuin omistuksen kautta, vaan se on sulle ö, edessä olevien päätösten mahdollisuuksien ö, niin kuin rajallisuus. Ja mitä köyhempi sä olet, sitä vähemmän päätöksiä on, mi mihin sä voit itse vaikuttaa. Mitä enemmän rahaa sulla on, sitä vapaammin sä voit elää. Mm. Ja saatan ehkä palata tuossa parisuhdeanalyysissä myös tähän. Niin, mutta no, se on ihan ok, mutta jokainen, jokainen on valmis siis vapaa, tässä vapaassa maailmassa tavoittelemaan rikkauksia. Joo, mutta jos olet, vapauden, jos olet vapauden puolella, niin mitä enemmän sulla on ihmisiä, joilla on enemmän vapautta. Jos olet tämmöisen niin nettovapauden että niin. oman vapautes puolella. Niin toi olisi yksi tapa nähdä se niin, että ö, olemalla vasemmistoliberaali sä haluat vapauttaa enemmän ihmisiä, jotka vois elää pä elämäänsä enemmän omilla ehdoillaan. Tietysti, hmm. tietysti voi näin ajatella, että, että totta, jos sä otat yhden yksikön, leikitään että eurot olisi vapausyksiköitä, sä otat yhden yksikön miljonääriltä pois, ää, no itse asiassa mä en ole oikeastaan ihan täysin varma, että jos otat yhden yksikön miljonääriltä pois vapautta ja annat sen köyhälle sen yhden yksikön. Niin millä logiikalla se yksi yksikkö on vähemmän vapautta sille miljonäärille kuin sille köyhälle? Ihan sama verran vapauttahan se mahdollistaa kummallekin. No jos me katsotaan vapautta niin kuin pragmaattisesti. Äh, eli ihmisten on pakko käydä töissä lähtökohtaisesti. Ei Suomessa. Lähtökohtaisesti. Suomessa suurin osa käytöissä yhtyisi siihen, että vaikkapa se semmoisia töitä teke tekeville, jotka ei ole erityisen merkityksellisiä, niin jos sä tekisit kyselyn näille ihmisille, suurin osa heistä varmastikin vastaisi, että kyllä mun on, niin kuin, mun on vähän niin kuin pakko tehdä mm. tätä. Se ei ole vapautta. Ää, niin Jos sä ylität sen thresholdin sun tuloissa, jossa ää, sun ei enää tarvitse tehdä tuota työtä, mitä sä et muutenkaan haluaisi tehdä, niin sitten sä olet jonkin verran vapaampi. Ja kun me mennään vaikkapa nyt tuossa on yksi tuommoinen threshold, niin jos me mennään sen yli, niin sillä väliin, kuinka paljon se menit sen yli, kun sä menit sen yli jo. Mm. Eli me on tämmöisiä tiettyjä niin asteittaisia vapauden tasoja. Saat se kiitosta. Mutta mä en edelleen ihan allekirjoita sitä, että se y yksi vapausyksikkö olisi sen enempää sille köyhälle kuin se on sille rikkaallekaan. Siitäkään huolimatta, että mm -hmm. sillä rikkaalla on loputon määrä mahdollisuuksia valita, se on edelleen sen yhden vapausyksikön verran häneltä pois. Olkoonkin, että hänelle jää edelleen aivan mieletön määrä vapausyksiköitä, joilla hän voi tehdä niin, mitä jos huvittaa. Sä suhteuta, jos sä suhteutat sen, niin onhan se silloin... Niin se on se suhteellisen niin on... köyhyys juuri. <laughs> Kaipa, mutta <laughs> jos sä su ta... suhteutat sen menetyksen... Niin vapauden menetyksen, niin se on suhteellisesti paljon pienempi kuin mikä tämä vapauden Joo. saaminen. Mutta yhtenä yksikkönä, yhtenä yksikkönä se on täsmälleen samanarvoinen. Tietty, näin raha niin. toimii. Mutta, um, Eli hän ei saa, tämän, sit, hän ei saa vapautta yhtään enempää sillä yhdellä vapausyksiköllä kuin rikaskaan. Kumpikin saa saman verran varsinaista vapautta ostettua sillä yhdellä rahayksiköllä. Joo, mutta kun maailma hirveän harvoin toimii niin kuin lineaarisilla tavoilla. Niin. Tosi usein ihminen äh, ihmisellä tapahtuu asteittaisia muutoksia elämässä, uusi työ, ei, ei seuraa lineaarista, se on nyt uusi tämmöinen porras, mm. tai se on uusi vektori kokonaan uuteen suuntaan. Uusi kumppani on samalla tavalla, lapsen saaminen on samalla tavalla, niin meillä on tapahtunut tämmöisiä asteittaisia tekijöitä. Sitten myös jos me katsotaan, miten ihmiset käyttäytyy ryhmissä, niin sekin on usein tällainen niin Se on mielipiteen muodostus ryhmässä. Onko tämä tyyppi ärsyttävä? niin se ei tapahdu tämmöisenä lineaarisena ty tyyppi teki ärsyttäviä asioita meidän ärsyntyminen häneen nousi tämmöisenä asteittaisena, vaan se on silleen, että uh, ei ärsytä, katso miten muut ihmiset reagoivat ja jossain vaiheessa se ylittyy ja nyt se on niin kuin saa tämmöisen statuksen. Sekin niin. on tämmöinen asteittainen asia. Mutta tämä itse... Jos me katsotaan vielä tuota palkkatilannetta joo. niin siinäkin on tuommoinen asteet. voi hyvin olla, on tämä usein yleinen argumentti, jos miljonäärit antaisivat sinne rahat pois köyhille, niin köyhät ei osaisi käyttää sitä, ja ne miljoonarit tulisi takaisin miljonääreiksi 15 vuodessa. Noin. Ehkä näin, uh, mutta jos me jos <löksikö> miljoonarit antaisi, jos me pystyttäisiin rakentamaan sellainen yhteiskunta, jossa ei olisi pakko tehdä työtä, mutta sulla olisi silti tämmöinen määrä vapautta, niin nämä ihmiset ei varmasti tekisi näitä matalopalkkaisia töitä. Eli heillä olisi enemmän vapautta. Niin jos sä uskot tähän vapauden aatteeseen, niin silloin sä kannatat tuollaista järjestelmää. Ai äh, siis mitä järjestelmää? Semmoista järjestelmää, jossa me voidaan ehkä sitten tulosirrota jollain muulla tavalla, mahdollistaa se, että kaikilla ihmisillä on kaikista eniten vapautta päättää omasta elämästä. Niin, mutta tää onkin tää, onkin tää, siis tässä onkin kysymys siitä, kuinka sä mittaat sitä vapautta. Et mä en allekirjoita edelleenkään mm -hmm. sitä, mä oon eri mieltä vieläkin siitä, mm -hmm. siitä, siitä vapausyksikön. Eli nyt jos sä haluat sanoa, että se... Vaikka se on absoluuttisesti se vapausyksikkö, joka otetaan tätä rikkaalta ja annetaan sille köyhälle, vaikka se on absoluuttisesti sama. Hän saa saman verran vapautta sillä se köyhä kuin rikaskin. Niin jos väite kuuluu, että se on kuitenkin enemmän sille köyhälle kuin tälle rikkaalle, niin silloinhan kysymys on kokemuksesta. Eli ainoastaan jos se köyhän kokemus on se, että nyt hänellä on, nyt hän sai, koska mitä muuta paikkaa meillä ei ole katsoa sitä vapauden todellista lisääntymistä kuin joko suora se absoluuttinen määrä, eli jos, jos nyt muutetaan se euroiksi, niin se yksi euro on yksi euro rikkaalle ja yksi euro köyhälle. Ja jos me, jos me halutaan kuitenkin väittää, että se on enemmän sille köyhälle, se on itse viisi euroa köyhälle, köyhälle, niin meillä ei ole mitään muuta tapaa kat, niin kuin mitata sitä kuin kysyä siltä köyhältä, että no tunnetko se, kuinka paljon vapauden se tunte, tunnet kasvaneen nyt. Ei, ja, hyvä. Mä just, mä just määrittelin vapauden äh, sulle o, niin kuin avautuvan Mahdollisten päätösten kenttänä. Kyllä, mutta miksi... Jos me, miksi, jos miksi, mittaat, miksi, miksi, kun miksi... raha ei ole mitään muuta, raha on meidän yhteinen tarina ja se ei tarkoita mitään ilman, että me ollaan siitä samaa mieltä, että tämä euro on niin. sulle ostovoimaa antava tuo, tämmönen, niinku, niin. väline. Mutta ainoa, mitä ainoa, mitä me voidaan siirtää Ainoa, mitä me siirtää jota sä käytät tämän sun niin. mahdollisuuksien mm -hmm. horisontin avartamiseen. Kyllä. Ja jos rikkaalla se horisontti on tällainen, ja sä annat sitä euron pois, niin se ehkä muuttuu tämän verran. Kyllä. Mutta sitten täällä, koska on näitä erilaisia asteita, sulla on vaikka mahdollisuus päättää, missä sä asut, minkä auton sä ostat, millaisia vaatteita sä ostat. Ihan sama, kaikki, kaikki nämä erilaiset, mm. niin se yksi euro voi täällä alemmalla tasolla avata sitä näin paljon. Millä perusteella? Tällä asteittaisella, jos sulla on vaikka 100 euroa käytössä, niin sadalla eurolla sä voit ostaa. Näin, tällaisia ja tällaisia vaatteita. Mm. Jos sulla on 500 euroa budjetti sun vuokran maksamiselle, niin sä voit asua tällaisessa ja tällaisessa asunnossa. Kyllä, Sitten, kyllä mutta jos musta... sulla on 100 sadan, 000 sadan, euroa käyttää näihin molempiin, niin sulla on sä voit käytännössä mitä vaan. Mutta se sama on ollut, jos sulla on vaikka 50 000 euroa. No eihän ole ihan 50 000 euroa, on, mutta sitten vähemmän kuin 100 tonnia. Jos jos niin, mennään asumaan menee asuntoa 000, 000, 000 euroa, niin sä pääsisi 50 tonnilla Joo, mutta asun. nämä menee asteittaisina, Ivan. Ei kukaan osta T-paitaa, joka maksaa 10 000 euroa. Vaikka Todellakin teepai... Todella kukaan osta. ei osta T-paitaa, joka maksaa 100 000 euroa. No varmaan sellaisiakin ihmisiä on, mutta siis... ei niin, sillä, mutta, sille, mutta sille tämä on siinä... ihan perusjuttu. Jos me katsotaan vaan niin elämän näitä... Niin perusasioita. Niin Mä ymmärrän kyllä, mitä sä tarkoitat, mutta sä yrität kuitenkin koko ajan väittää sitä niin, että, että jos me otetaan tätä rikkaalta nyt se yksi, puhutaan jostakin määrästä, 100 euroa sieltä rikkaalta mm. pois ja annetaan se sille köyhälle, mm. niin se avartaisi tämän köyhän mahdollisuuksien kenttää enemmän kuin sadalla eurolla. Se ei pidä paikkaansa. Se avartaa sadalla eurolla köyhän mahdollisuuksien kenttää ja vähentää rikkaan mahdollisuuksien kenttää sadalla eurolla. Mulle ei ole tästä sen niin kuin vahvempaa. Mielipidettä. Että jos muuta kysyisi, onko verotus varastamista, niin mä en oikein tietäisi, mitä vastata tähän. Mm. Ainoa mitä mä kuvailen on, äm, kun on esimerkiksi ihmisiä, jotka uskovat, että ei pitäisi olla miljo, äh, miljardöörejä, mm. niin mä kuvailen sitä logiikkaa. Ja se logiikka, mulla ei ole tästä se vahvempaa mielipidettä, <tuh> mutta se logiikka on suhteellisen selvä, joka on juurikin se, että jos sulla on, jos on horisontti on riittävän auki, se on tämmöisiä asteita, jos se horisontti aukenee tosi paljon. Mm. Vaikkapa 50 000 euroa vuodessa ja 150 000 euroa vuodessa, jos sun tulot muuttuu tuon verran, niin sulla avautuu siellä tosi paljon enemmän kuin mitä, uh, mitä sitten vaikka 150 ja 250 euron välillä. 200, millä, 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 perustu, mutta millä perusteella se on? Koska olisi? meillä on tällaisia, meidän talous perustuu siihen, mitä ihmiset voivat ostaa. Mm. Ja se tarkoittaa sitä, että että näiden tuotteiden jakauma seuraa todennäköisesti tällaista normaalia jakaumaa. Ja se normaali jakauman keskellä on se tuote, jota melkein kaikki voivat ostaa. Jos saa, mitä, kun sä menet alemmas, niin se tippuu nopeasti. Kun sä menet ylemmässä, se tippuu nopeasti. Tämä tarkoittaa sitä. Että tämä vapa vapauksien horisontti laajenee nopeasti ja sitten se laajeneminen hidastuu, kun se teet enemmän rahaa. Ei, Mun mielestä, mun mielestä se vapautta tulee ihan yhtä tapaa. Sä voit ostaa aina uuden miljoonan mökin. Ja se, se niin, Onko tolla, niinku, tolla väliä? Onks no tolla, en tiedä, onko väliä, se... mutta siis, siis niin, siitä huolimatta se joka tapauksessa niin on. Et se se vaan sillä on ehkä sille miljonäärille väliä, en minä tiedä. Ja tässä tullaankin just siihen, että se on sen ihmisen kokemus, joka sen ratkaisee. Et tavallaan tässä yritetään, musta niin kuin ehkä kuulostaa, että, sieltä, että yritetään sanoa, että kuule, kun sä oot multimiljonääri, niin sä et tarvii niitä rahoja. Et sä oikeasti tarvii. Toi tarvii, toi toinen tossa. Hmm. Ja sen takia me voidaan ottaa sulta esimerkiksi puolet pois, kun sä oot oikeasti tarvii niitä, antaa sitten toiselle, joka oikeasti tarvii. Mutta mit mitä tarkoittaa tarvii? Sehän kysytään sieltä ihmiseltä, tarviiko se vai eikö se tarvi, eikä me ulkopuoliset tulla kertomaan, mitä hän tarvitsee tai ei tarvitse. Mutta kyllä me voidaan määritellä ihmisten elintaso ja niin elämän realiteetit pysyy silti samoina. Ja me määritelläänkin, meillähän on esimerkiksi tämä suhteellisen köyhyyden ö, taso, on, tai onko se nyt sit matala palkka tai matalan tulotason, onko se joku 1400 euroa kuukaudessa. Ja se, se perustuu ihan objektiivisiin mittareihin, jolloin me mitataan ei-ihmisen kokemusta, vaan juurikin tätä. Niin, sitä, no voi, se voi voidaan. sanoa elintasoksi, no sanoa, mutta että sitä, se niin. voi myöskin nähdä tänä päätösten horisonttina. Kyllä voi, mutta en mä silti, silti, silti sanoisin, että se päätösten horisontti on, on, on nollasumma peliä. Kun sä oot yhdeltä pois, niin se on täsmälleen sama määrä toiselle lisää. Sanotaan, että sä et voi ostaa autoa. Mm. Sun tulotaso ei ole riittävä, että sä, voit et, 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 sä et voi ostaa autoa niin kun sun tulotaso ylittää sen, että nyt sä voit ostaa auton, mm. niin sun päätösten horisontti on avautunut yhtäkkiä näin paljon. Nyt voit, ja sulla on hirveästi muitakin Lain asioita, se on mitä voit Joka niin kuin Kyllä. No, joo. Niin jos se, tämä tulo ylittää tällaisen thresholdin, ja kun se, mitä alempana sä olet, niin sitä enemmän tällaisia on. Niin sillä on paljon enemmän merkitystä sillä sun vapauden lisäämiselle. Mm. Eikö se on, täs, täs, no, mä ainakin tämä siis, siis, siis vaikuttaa onka, aika selkeältä, tämä niin. logiikka. Eikö tämä logiikka, jos me ei, me niinku mielestä nimenomaan logiikka ei ole selkeä, vaan, vaan siis se on selkeää, että tälle ihmiselle se, että, että jos hän ei saa jotain käyttötavaraa, jota hän haluaa, jota tuo toinen voi ostaa 100 000 kappaletta halutessaan, niin silloin se yksikin kappale on tuolle, tuolle ihmiselle todennäköisesti tärkeä, tärkeämpi kuin tuolle ihmiselle. Mutta se on meidän arvaamista. Tuolle ihmiselle voi olla sille, että hän haluaa nimenomaan 900 000, 999 autoa, jos hän ei sitä yhtä saa niin hän on onneton tai köyhä tai mitä tahansa. Ja kun otetaan siltä pois, niin nyt, hän, nyt se on hänen kokemuksensa. Joo, mutta eikö toi vaikuta tyhmältä sulle? Vaikuttaa, eikö se ois, vaikuttaa. Eikö se aika tyhmä tyyppi? Tämä on, kiva, esimerkki siitä, että kuinka tämä yksi haluaa nimenomaan haluaa sen auton. Ja vaikuttaa tosi empaattiselta tuota ihmistä kohtaan, joka saattaa menettää sen tuhannen, T-painon. <laughs> kyllä, kyllä. Mut Miksi? Mä, ei vaan, mä yritän tällä perustella siis sitä, että se on arvaa, tai että se, jotta me saamme päädyttää siihen lopputulokseen, että se yhden vapausyksikön arvo tai jokin se on jollain tavalla enemmän tälle toiselle, perustuu siihen olettamukseen, että tolle toiselle ei ole väliä sillä. Me ollaan päätetty etukäteen, että sä et tarvii noita asioita, joita sulla on. Ja sen takia me voidaan ottaa sulta sitä ja antaa tolle toiselle. Ei vaan, me ollaan päätetty, että sillä on vähemmän merkitystä kuin sillä potentiaalisella merkityksellä, mikä sillä voi olla tuolla. Niin, no, ja taas kerran, mulla ei ole tästä tosi vahvaa mielipidettä, mä vaan tartun tuohon, että ei ollut niin kuin looginen tuo juttu, mitä sä sanoit. Tällä, tällä samalla logiikalla me päädyttäisiin silloin siihen, että me tuolle tyypille, sanotaan, että sillä on, men, ei oteta näin äärimmäisiä esimerkkejä, otetaan vaikka, että siellä on 100 000 ja tällä toisella on 80 000. Mm -hmm. Miksi miks sillä pitää olla 100? Että nythän se edelleen se sama logiikka pätee, että tuo ei saa jotain, mitä 90 000 saa. Ja tuo saa. Joo, Otetaan mutta... siltä pois, se 10 000 ja annetaan tuonne toiselle. Nyt molemmilla on 90 000, eli molemmilla on sama vapauksien horisontti. Ja ton toisen lisääntyy vähän enemmän kuin tuon toisen, juuri tämän äsken esittämäsi logiikan vuoksi, jolloin, kokonais, jolloin kokonaisvapaus kasvoi. Ja tästä tietysti johtopäätös on se, että silloin kun kaikilla on täsmälleen saman verran, silloin on kaikkein eniten vapautta. Nyt, nyt kuulostaa siltä, että sä, että sä halusit tulla tuohon ja nyt sä käyt tuota logiikkaa siihen. Mutta Koska millä perusteella sä katot, se ei tota, No, jos me halutaan, että poliitikot tekee järkeviä päätöksiä ja järkeviä ratkaisuja, mm. niin nehän ei varmastikaan haluisi tehdä sellaista, että äh, tämän ihmisen vapaus vähenee tämän verran tämän ihmisen vapaus lisääntyy tämän verran. Mä en tiedä, näkeekö toi kamera näin, edes mun ei, käden ei. liikettä. Vaan ne haluaa tehdä sitä siellä, missä sillä on kaikista suuri vaikutus. Ja jos se vaikutus voi olla ottamalla täältä tämä siivu pois, ää, niin paljon suurempi kuin tämä, siivu, tämä siivun merkitys oli tälle tyypille. Niin. niin silloin sen objektiivinen lopputulos on paljon parempi. Ja tälle on olemassa joku semmoinen sweet spot. Ei se jossa objektiivinen, kaikki saa se on kaiken... subjektiivinen. Objektiivinen, objektiivinen tarkoittaa sitä, että me mitataan se ulkoa käsin. Tämä, joka on saanut vaikka jonka vuositulot on miljoona, hän on voinut ostaa autoa tästä kohdasta lähtien ja nyt hän on hän on laajentunut tähän asti. Mm. Hän on voinut ostaa autoa tästä lähtien ja se on laajentunut tänne asti, niin kun sä otat täältä pois, hänellä on yhä tämä kaikki tila, jossa tämä auton potentiaali on ollut olemassa. Mm. Sitten, hän, joka on ollut täällä, ja sitten se on kasvanut tähän, eli nyt hänellä on auton potentiaali, niin mm. hänellä ei ole ollut auton potentiaalia, nyt hänellä on se. Nyt hän on ylittänyt sen. Kyllä. Ja sillä auton potentiaali tulee vähemmän väliä, mitä pidemmälle tänne hän siirtyy. Ja tämä on objektiivinen Nii. asia. Tämä ei, ei ole. Joo, ei tehdä sitä mitenkään muuta kuin kysymällä siltä tyypiltä. Auton, voitko ostaa auton, on objektiivinen rahasumma asia. Nii. Eikö ole? Joo. Tällä toisella on ollut objektiivinen mahdollisuus ostaa auto. Auto X. Tän mm -hmm. näin pitkään. Se on ollut pidempään hänellä. Niin, ja tämä mieli... menetys niin. ei poista häneltä Joo, tätä mahdollisuutta. Mutta tuo on mielivaltaista, että se, että se päätetään olevan auto yhtä hyvin, voisi sanoa, että, että, että maserati. Että tämä kaveri haluaa maseratin. Ota pois sieltä 100 tonnia, se saa kyllä auton, mutta se ei saa maseratia, jonka hän haluaa. Niin, mutta se ei se ole mielivaltaista, kun me voidaan määritellä näitä vapauden tekijöitä äh, aika selkeillä tekijöillä. Esimerkiksi onko sulla varaa autoon ja eikö sulla ole. Miksi, niin, se, miksi se on, ratkaisevaa, mutta ei se, että onko sulla varaa maseratiin vai ei? Koska auto mahdollistaa vapaan liikkumisen, jolla sä voit liikkua minne sä haluat. Okei, okay, siis me tullaan tässä, tullaan, ymmärrän nyt tämän logiikan, okay. tullaan pikkusen eri ä, totta, arvokysymyksiin tässä sit siinä mielessä, että minun mielestäni ä, auto ei ole sellainen asia, joka kaikille kuuluu. Eli, eli jos, se, jos oli tullaan, vaan, se, oli me... vain heitto, koska se on yksi tämmöinen todella paljon vapautta lisäävä. Kyllä, ää, kyllä, tekijä, mä... sen takia mä valitsin se, se on niin kuin hyvä, koska se on aika selkeä se rahasumma ja se avaut, mä en itse, Nii. Mä en itse tiedä, mä en ole sosiologi. Mutta mä, en, mä en ole tämän asian ekspertti ja mulla ei ole vahvaa mielipidettä siitä, mikä on se piste. Mutta mä uskon, että semmoinen piste on. Niin, ja mä, mä, ja mä oon mitä... aika nuori, mulla ei ole ihan kauheasti kokemusta maailmasta tämä on ollut tosi mielenkiintoinen tämä väittely, mä oon Nii. oppinut, niin oppinut tosi paljon. Ja myöskin kirkastunut tätä mun... Omaa ää, ä, niin, niin, tai t, mä, mä uskon siihen, että tällainen on olemassa tämä vapauden horisontti, koska se vaikuttaa mulle tosi selkeältä se ä, logiikka, ja se vastaa niin kun mun todellisuuden, todellisuuden kuvaan. Mm. <todellisuuden> mm. Mutta siis tämä sama, tää sama tää siis, ymmärrän kyllä tämä, mitä sä ajat takaa, mutta se ei ole siinä mielessä johdonmukainen, että me voisit sanoa, että okei, että no tolla kaverilla on mahdollisuus matkustaa 15 kertaa vuodessa etelälomalle, Tällä ei ollenkaan. Etelä-loma lisää vapauksien mahdollisuuksia ja ka kaikkea ka tätä horisonttia. Otetaan mm -hmm. sieltä Etelä-loma. Mm -hmm. e no sitten mä okei, okay, tuo voi matkustaa ainoastaan e Etelä-lomalla yhden tähden hotelliin. toi voi matkustaa viiden tähden hotelliin. Kyllä, viiden tähden hotelli on tietenkin va paljon enemmän vapautta kuin yhden tähden hotelli. Otetaan sieltä myös viiden tähden hotelli. Ja, ja sille ei ole mitään loogista loppupistettä sille, miksi me lopetettaisiin ottaminen tuolta antamasta tonne. Koska joka kerta me päädytään tähän samaan logiikkaan, jonka juuri esittelit. Että kun tuolla on vähemmän, totta kai mitä lähemmäksi se tulee sitä toista, sitä vähemmän sitten tässä sinun esittelemässä logiikassa se jokainen siirto aina tuottaa lisää tänne. Mutta kuitenkin enemmän kuin ottamalla tuolta pois. Ennen kuin molemmilla yhtä paljon. Niin kuin mä jo äsken kuvailin, niin on ole, mä us, tai mun, te, tämä ei ole suoraan vaikkapa, täydelliseen ö, tasa tulonsiirtoon, kunnes kaikilla on saman verran, niin kuin mitenkään loogisesti oh, ö, niin kuin tämän ajattelutavan lopputulema ei ole se. Tämän ajattelutavan lopputulema on se, että on olemassa piste, jossa me voidaan tulonsiirroilla tuottaa todella, todella paljon enemmän arvoa koko yhteiskunnalle, kuin mitä ne tulonsiirtojen se de facto arvo on. Niin, mutta ja missä, se piste missä, missä, missä se on jossain? Todennäköisesti aika alhaalla. Se, se on mm -hmm. todennäköisesti aika alhaalla. Jos, kun vaikka ihmiset puhuu perustulosta, mm. niin se perustulo ei ole 50 000 euroa kuukaudessa kaikille. Se on ehkä vaikka 1500 euroa kuukaudessa kaikille, tai 700 euroa kuukaudessa kaikille, niin. ja se on, sen ajatuksena on juuri tämä, eli että se ylittää riittävästi näitä matalan tason thresholdeja niille ihmisille, jotka on tuolla tosi matalalla, että ne ei niin. voi tehdä päätöksiä, jotka parantaisi niiden elämää, tai niillä ei ole vapaa okay. olo, ja se vapaa olo vaikuttaa siihen, miten he toimivat, he toimivat huonommin, he ovat masentuneita siitä vapauden puutteesta, joka heillä on. Niin, oot se se, tästä. Ymmärrän. Ja Silloin ymmärrän. se on joo. tuolla jossain alhaalla, okay. se ei tarkoita, että kaikki tuodaan niin, tänne samaan. Jo. Joo, mutta edelleen mulle on tietysti epäselvää, että missä kohtaa se sitten loppuu tämä, että äh, jos, koska tästähän seuraus on kuitenkin se, että jos, jos kerran sä saat niitä thresholdeja sieltä nyt tässä maailmassa joo. tekemättä tietysti mitään, koska se, sehän vaan otetaan sieltä toiselta ja annetaan sulle, sun ei tarvitse tehdä mitään saadaksesi sitä äh, vapautta lisää, niin... Äh, mikä edes, niin kun sanotaan, niin että ne on huonompia työntekijöitä, miksi ne sitten menisi ylipäänsä töihin? No juurikin se, että tekemällä töitä hän saa riittävän paljon enemmän taas lisää niitä vapauksia. Okay. Eli, eli, eli esimerkiksi, esimerkiksi äh, on naurettu opiskelijoille näistä äh, tulonsiirtojen vähennyksistä, miksi opiskelijat ovat olleet siitä surullisia ja vihaisia. Mm. Äh, ja tälle on naurettu siitä syystä, että opiskelijat esimerkiksi juhlivat paljon. Mm. Eli on nähty, että tämä juhlimisen vapaus ei ole sellainen, jota pitäisi antaa ilmaiseksi, mm. vaan sun pitäisi nähdä vaivaa, että sä saat juhlia. Kyllä, kyllä. Eli siinä on ylitetty tämä. Tätä ei, enen, ei olisi tarvinnut antaa näin paljon heidän niin kuin mielestään. Kyllä, kyllä. Näiden, niin, Mutta niin, tämän, niin, tämän, tämän tässä sulla on ollut, ollut, ollaan löydetty, ollaan löydetty heidän, niin kuin, jotka näitä leikkauksia on tehnyt, heidän mielessään tämä. Niin kuin, Threshold. Mikä threshold on suomeksi? Raja, joku raja -aste. Mutta siis niin, että <laughs> kyllä, kyllä. Niin. Mutta siis eihän ole, tämä on siis, eli nyt me päästään siihen, että tämä on loppujen lopuksi ihmisten välinen sopimus. Minkä niin kuin me, minkä koko me, yhteiskunta, niin, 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 niin kuin meidän kyllä. koko elämä. Mutta ei meillä ole olemassa on. mitään, ei, ei, meillä ole olemassa mitään tapaa sanoa, että okei okay, nyt se heidän vapautensa on maksimoitu. Jos, ker, jos kerran loppu, okei. Okay. Jos näiden vapausyksiköiden antaminen tuonne lisää näiden henkilöiden vapautta enemmän kuin se poisottaminen tuolta, ja kun mm. ollaan täällä hyvin matalassa päässä, mm. niin se lisää sitä hyvin paljon enemmän kuin tuolta ottaminen on pois. Mm. Ja sitten mitä ylemmäksi me tullaan sieltä, sitä vähemmän se lisää, mutta kuitenkin enemmän kuin tuolta poisottaminen. Ei ole mitään syytä ajatella, että jossain vaiheessa se efekti loppuisi, se että se on enemmän tänne köyhälle, kuin mitä se on rikkaalta pois. Ollaanko me tästä samaa mieltä? Ei tietenkään. Ei koska ole, siis, eli... niin, kun me ihmiset eletään tässä niin kuin kuitenkin todellisuudessa, jossa asiat on niin kuin käsin kosketeltavia, asunto on käsin kosketeltava, no. auto on käsin kosketeltava ja niin Okei, no Mikä se sitten on se hyödykkeiden raja, jonka, jäl, jonka täyttymisen jälkeen se muuttuukin ö, yhtä suureksi vapausyksiköksi kummallekin? Jos me ollaan yhtä mieltä tästä logiikasta, mm -hmm. mitä, mä, mitä me ollaan tässä läpi käyty aika pitkään, niin silloin uh, se on sen yhteiskunnan yhteinen niin kun selvitettävä asia. Mut sit, niin, mutta näin ollen, se voi, olla... näin ollen se voi päätyä ihan mihin tahansa kohtaan sitä janaa. Sehän riippuu niistä niin ihmisistä, mä, jotka on keskenään siellä Niin mä sopimassa. hyvin paljon toivon, että ihmiset niin tutustuu ja perehtyy asioihin ja ajattelee. Mä uskon, että ihmiset voi sen niin. Niin tehdä ja mä uskon, että kuten yhteiskuntarauha, on yhteinen sopimus, ja valtioiden olemassaolo on yhteinen sopimus, niin mä uskon, että me voidaan tällaisia sopimuksia Okei. tehdä. Mut tästä koska me pääs, mä, tästä me koska mä en ole niin autoritäärinen tuossa mielessä. Mutta mä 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 Mut me päästään tästä Joo. siihen johtopäätöksiin, jos me katsotaan, miten maailma toimii. Et Joo. Yhdysvalloissa tämä raja on selvästi paljon, se tulee selvästi paljon aikaisemmin. Siellähän on päätetty, että ei me, ei me autota, noille, ei me autota niille televisioita ja kännyköitä ja etelämatkoja ja autoja, vaan me autetaan heidät juuri ja juuri toimeentulon alarajalle. Ja siitä eteenpäin te olette omillanne. Mm -hmm. Siellä on näköjään päädytty siihen, että siinä kulkee se raja. Suomessa on päädytty siihen, että, että se raja kulkee huomattavasti korkeammalla. Täällä, saadaan, täällä annetaan, no en tiedä antako autoa, mutta kännykät ja etelälomat ehkä jossain tilanteessa. Niin kumpi näistä nyt on oikein? Kummassa se. Olisiko niin, että jos Yhdysvalloissakin nostettaisiin, niin se vapauden määrä lisääntyisi kokonaisuutena enemmän, vai onko niin, että jos Suomessa laskettaisiin, niin vapauden määrä lisääntyisi kokonaisuutena enemmän? Mä en, en osaa tuohon vastata, se on sen niin kuin yhteiskunnan päätettävissä. aina, mitä mä esittelin, on tuo tulonsiirron niin yleinen Mutta eikö silloin, silloin päätetä siihen, että se on mielivaltainen? Että se riippuu aina ihan siitä, mitä ihmiset keskenään päättää, ja jo, olipa päätös mikä tahansa, se on oikea. Ei ei se, ei se päätös ole oikea, mutta se päätös on päätös. Ja niin kuin me, no, kun kun me ihmiset eletään, oikeaan. me ihmiset eletään maailmassa, jos me ei voida koskaan, me mä en voi koskaan nähdä maailmaa sun silmin. Mm -hmm. uh, ja empatia on hyvin rajallinen väline sille, koska sun kyky kuvailla sun omaa kokemusta ja mun kyky ymmärtää sitä on molemmat todella huonot. Mm -hmm. Ne on niinku lähtökohtaisesti huonot. Me ei voida koskaan päästä pois omasta päästämme, Tämä johtaa siihen, että yhteiskunta on Ö, tämmöinen iso määrä tällaisia täysin subjektiivisia toimintoja, jotka ei koskaan voi päästä niiden omasta päästä ulos. Meillä on tällainen rajoite. Niin. Ja se ottaa siihen, että yhteiskunta ei, tai mikään tämmöinen järjestelmä ei ole objektiivinen, vaan se on subjektiivinen. Mm. Mutta näin, näin ollen mä s sitten sanonkin, että tämä ö, mekanismi, jonka esittelit, mm -hmm. se on selvästikin sellainen, että jos, jos kerran on niin, että se vapaus lisääntyy mm -hmm. antamalla sieltä rikkautta tuolle köyhälle, mutta ei ole kuitenkaan niin, että se lisääntyy niin kauan, kunnes kaikilla on saman verran. Mm -hmm. Vaan se on jossakin siellä välissä. Siellä ei anneta ollenkaan ja annetaan tasan kaikki. Jossakin siellä välissä on ilmeisesti tämä vapauden maksimo maksimoinnin piste. Ei vapauden maksimoinnin, vaan ihmisten ö, niin kuin sen yhdessä sovitun elintason. Uh, se, että kaikki pääsee siihen. Mutta etkö sä alun perin juuri sanonut, että, ne on yksi, että kun vapauden horisontti kasvaa täällä toisella, niin vapauden kokonaismäärä lisääntyy silloin, koska se on vähemmän tuolta rikkaalta vapauden horisontin pienenemistä. No, jos me katsotaan tuota tuollaisena asiana, niin silloin se ihminen, jolla on tämän verran, se on tämän verran, jos se kasvaa tämän verran, niin, mä tämän. Koistuu, niin se ei ole niin kuin... Kyllä, ei. eli silloinhan siinä puhutaan vapaudesta, eli tämä, jos tämän rikkaan vapaushorisontti pienenee Joo. kymmenen yksikköä ja se lisätään tänne näin, niin mm -hmm. se, se itse asiassa lisääntyy enemmän se, se mm -hmm. näin. Nyt hänellä on niitä vapauden mahdollisuuksia enemmän kuin oli äsken ja tuolla on pikkusen vähemmän. Mm -hmm. Jos me jatketaan tätä vaan, niin me päädytään siihen, että molemmilla on yhtä paljon vapauden horisonttia, eli kaikki on jaettu tasan. Mm. Mutta tämä ei ollut se, mihin halutaan päätyä, vaan se, se raja kulkee jossakin siellä aikaisemmin jo. Okei. Okay. Eli silloin, kun me lähdetään sieltä, että ei jaeta mitään, vapautta allokoida ollenkaan tuolta rikkaalta köyhälle. Mm. Ja sitten tullaan kohti sitä pistettä, jossa, jossa on saavutettu se maksimaalinen vapauden kasvu, mm. jossakin siellä se ilmeisesti on. Ja jos samaan aikaan sanotaan, että jokainen yhteiskunta päättää itse, missä kohtaa se on, niin se voi olla missä tahansa täällä, ja se on aina oikein, jos yhteiskunnassa niin on päätetty. Siis t tämä on, niinku, jos vaikka demokratiaan uskoo, niin eikö tämä ole se demokratian niinku, Kyllä. tarkoitus? Kyllä, juuri näin. Jo. Mutta tämä logiikka menettää mun mielestä merkityksensä, jos se voi olla ihan missä tahansa kohdassa sitä janaa, ja me jokaisessa kohdassa sanotaan, että se on tuossa kohdassa. Siis miksi? <laughs> se... Koska silloin saman tekevä missä se siellä on. Onko se, sulle, se, onko se sulle saman tekevää? Silloin... kuinka paljon veroja sulta otetaan? Ei varmaan ole. Ei, mutta... No niin, mutta... Sit, tämä on se pointti. Silloin sun on tarkoitus tuoda sitä esille ja keskustella siitä niin kuin me nyt keskustellaan. Kyllä, ja kyllä. sitten uh, muilla ihmisillä on heille oma mielipide siitä ja sitten tullaan siitä mahdollisimman rakentavasti, järkevästi uh, ja tietoon pohjautuvasti. Öö, yhteiseen lopputulokseen. Okei, okay. okay, tämä on se tää on se kohta. No, siitä, vaan? Kyllä, ymmärrän, sitten, sitten mä sanoisin, että mä muotoilisin uudelleen tämän alkuperäisen premissin. Joo. Eli se ei ole niin, että vapaus lisääntyy kokonaisuutena enemmän, vaan vapaus lisääntyy kokonaisuutena ihan yhtä paljon kuin se on pois sieltä rikkaalta. Tämä on mun mielestä johdonmukaista, koska muuten me päädytään siihen, että se vapaus lisääntyy missä tahansa kohdassa yhtä paljon. Ei, kun on se auton ostamisen, on nämä hmm. raja-asteet. No siinä tapauksessa sitten Joo. täytyy olla, jos ne raja-asteet on, Joo. ja Yhdysvalloissa ei osteta autoja niille ihmisille, Joo. niin siellä sitten ollaan jäljessä tästä vapauden maksimoimisesta. Ja Suomessa ollaan, ollaan sitten korkeammalla ilmeisesti. Jos haluaa nähdä vapauden, niin mutta tässä on väliä sillä, että mistä asioista ollaan yhtä mieltä, että nämä on niin tärkeitä vapauksia niin kuin antaa kaikille? Mitkä on ne tärkeimmät pohjavapaudet? Niin, eli, eli kyse ei ole vapau vapauksien yleisestä maksimoinnista, vaan kyse on siitä, että mikä on se pohja vapaus, mitä me halutaan ihmisille antaa. Niin, mä ymmärrän, ymmärrän tämän, mutta tämähän on vaan äh, nyt siis, jos mä yritän vielä niin kuin kasata <coughs> tämän, niin joo, joo. Täm, tämä on sen äh, rajan äh, siis pyrkimystä löytää, yhteis pyrkimystä yhteisesti sopia se raja, kuinka paljon on asiallista ottaa tuolta ja antaa tonne. Tämä on, on ainoastaan siitä, siitä kysymys. Ja sitten nämä erilaiset laskentakaavat sille, että lisääntyykö vapaus vai mm -hmm, mitä mm -hmm. tapahtuu, niitä on ikään kuin ihan turha siihen sotkea. Et mä vaan sanon, että, että noille pitää antaa sen verran, että he, he tulevat toimeen, mutta heidän elintasossa on selvästi heikompi kuin jos he menisivät töihin. Ja sitten jos he menevät töihin, ei ole enää mitään syytä antaa tuolta Leniä tuonne noin. Toi on niin nyt se maalaat sellaisen maailman, mitä ei ole olemassa. Ei jenkeiskään ole olemassa tuollaista maailmaa. Miks, miksi sun pitää antaa ihmiselle, joka tulee toimeen omillaan, niin vielä lisää? Ollaanko me, me ollaan tästä eri mieltä, että jos joku ihminen on töissä ja saa vaikka kolme tonnia kuukaudessa, mutta hänen vapausyksiköistään puuttuu jokin merkittävä asia, niin se pitää ottaa tuolta. Niin, mutta sä katsot nyt tätä, tätä tulonsiirtotilannetta tämmöisenä kahden ihmisen välisenä tapahtumana, vaikka todellisuudessa se ei ole sellainen. Todellisuudessa. Yhteiskunta on niin systeemi, että meidän on melkein mahdotonta arvioida jonkun yksittäisen vaikkapa tuommoisen tulon siitä tapahtuman niin vaikutus tähän koko systeemiin. Ja mä tiedän, että tämä on niin tylsä tapa ajatella, että on, hir että on totta, että on hirveän vaikea niin selvittää. Ja tässä ei löydy mitään selkeää loogista. Öö, lopputulemaa, vaan se on tämmöinen, mitä me, niin kuin yhteisenä projektina pitää selvittää. Kuinka iso me halutaan, että sote-sektori on? Ei siihen löydy mitään selkeää. Vasta meidän pitää todella, se on niin kuin lopu, loputon määrä työtä, päästä semmoiseen edes about-järkevään. Mutta on silti parempi, mun isä usein toistelee että mä en muista, keneltä hän on kuullut tämän, mutta on parempi olla roughly right kuin exactly wrong. Ja Noin. toi on musta hyvä. Meidän kannattaa koittaa löytää semmoisia roughly right ratkaisuja, mutta roughly right ratkaisut ei löydy täältä yksittäisen tulonsiirron logiikan selvittämisestä, vaan ne löytyy sieltä ö, laajemman tason analyysistä sen jälkeen, kun me ollaan pystytty pääsemään tähän laajemman tason analyysiin, kun meillä on sama, ö, sama näkemys siitä alla olevasta verkosta, joka nyt vaikkapa tässä voisi olla tämä vapauden horisontti. Niin, mutta... Mä, tota... Ymmärrän tämän, Joo. mutta minun mielestä mun oikeuden sanoo niin, Joo. että me taataan tälle ihmiselle öö, peruselintaso, joka on siis se, että hän saa ruo öö, ruoan, asunnon ja vaatetuksen ja sitten tietysti semmoisen nyky nykyaikaisessa yhteiskunnassa hän pystyy toimimaan, niin varmaankin tarvitsee esimerkiksi nettiyhteydetään tällaista. Mm -hmm. Mutta mitään muuta kuin se ei kuulu tulla tuolta. Näinhän meillä Suomessa about. About on. Me ollaan aika lähellä tuota, mä sanoisin. Joo, esimerkiksi onko mahdollista, että meidän julkinen sektori, kun... tämä, on, tämä on tosi mielenkiintoinen juttu, että tässä oikeastaan vasemmista jutussa nähdään juuri tällaisen rikkaiden ja köyhien öö, ta <tosimus> taistelun toisiaan vastaan, vaikka se on, meillä on ö, yhte yhteiskunta, meillä on talous ja sitten meillä on julkinen mm. talous, niin voitaisiko me olla yhtä mieltä, ihan sama millä puolella sä oot, että onko meidän julkinen sektori liian suuri? ja lopettaisiin keskusteleminen tästä, mistä me ollaan nyt väitelty tämä, tämä, koko aika ja alettaisiin selvittää, niin. että miten tämä yhteinen asioiden hoitaminen voisi hoitua mahdollisimman tehokkaasti ja hyvin. Niin, tämä olisi tämän... mun mielestä tosi hieno. Jos meillä tulisi vaikka... Tämä tuli nyt mulle vastaan, mutta yhteisten asioiden hoitamisen ministeri, tai nyt hirveän vaikea, vaikea, mitenkään hoitaa, mutta joka tekisi ison vaivan uudelleen arviointia siitä, että mikä on niin kuin, tehokasta. Niin. Varsinkin, kun löytyy näitä mallimaita. Sä oot käyttänyt Jenkeä, ja sitten monet käyttää Tanskaa ja ni, muita, muita talouksia. Ja sitten ö, he voisivat tehdä tästä. Tämä on tämmöinen, mitä valtiovarainministeriö jo niin tekee. Tekee esityksiä, mistä voisit leikata, millainen uusi niin systeemi voitaisiin tälle jollekin taloudelle luoda. Tarviiko tämä ministeriö olla näin iso? Mutta tuota voisi tehdä mun mielestä enemmän. Mm. Ja silloin me voitaisiin lakata niin riitelemästä tällä köyhät, rikkaat tavalla, joka tuntuu olemaan meille suomalaisille itse asiassa aika silleen ominaista. Meillä hmm. on aika todella syvällä se. Ei tarvitse mennä, kun sata vuotta taaksepäin ja meillä on ollut sisällissota, jossa toi on ollut yksi olennaisimpia tekijöitä. Toi on melkein sisäänrakennettu tähän meidän yhteiskuntaan. Mun mielestä olisi hienoa, jos me voitaisiin alkaa liikkua kauemmas siitä, koska tämä meidän systeemi toimii silti yleisesti ottaen tosi hyvin. Kyllä. No, mutta meidän voidaan se seuraavalla kerralla selvittää. Toi sitten, tota, meillä jäi itse asiassa käsittelemättä tästä yksi asia, joka Etäisesti ehkä liitty tähän se oli tämä tää, tota, Ylen väkivaltafantasiointi, mutta jätetään Tuo on tullut seuraan. mulle monta kertaa mieleen. Joo. Mutta joo, jätetään. Tämä on ollut mun mielestä hyvä, hyvä. <laughs> Tässä ja oli hyvä Tässä oli hyvää vääntöä, mutta hei, Arni, kiitoksia tästä. Kiitos, Ivan.